Hei, olen Virpi Kemi, koulutukseltani elintarviketieteiden tohtori ja mun työhistoriasta löytyy muun muassa laaja kokemus ruokapalveluiden johto- ja asiantuntijatehtävistä. Tällä hetkellä mä työskentelen ammattikeittiöosaajissa, joka on yksi tämän Kasvispro-hankkeen toteuttajatahoista. Tällä videolla kuulet proteiinien merkityksestä ravitsemuksessa. Lisäksi me katsotaan, mistä niitä proteiineja saa ja paljonko. Ja lopuksi tarkastellaan, miten ruokapalveluissa voidaan hyödyntää kasviproteiineja täysipainoisen kasvisateriakokonaisuuden toteuttamisessa. Lähdetään liikkeelle tarkastelemalla proteiinien merkitystä ravitsemuksen näkökulmalta. Usein ruokapalvelut kohtaavat kysymyksiä kasvisruoan ravitsemuksellisesta riittävyydestä, kuten jaksaako kasvisruoalla koulupäivän tai saako sitten riittävästi proteiinia. Olen ottanut tähän esitykseni alkuun yhden pätkän lehtileikkeestä, jossa kerrotaan, että huipulla urheilevat urheilijatkin pärjäävät vekaneina. Ja urheilijalle, jos kenellä tulee olla riittävästi energiaa, proteiinia ja ravintoaineita siellä omassa ruokavaliossa. Tähän juttuun on haastateltu kahta huippuurheilijaa hyvin erilaisista, todella paljon energiaa kuluttavista lajeista, eli ultrajuoksijaa ja painonnostajaa. Kuten heidänkin lausunnoistaan käy ilmi, kysymys on siitä, että vekanin ruokavalio pitää osata koostaa oikein. Kuten ihan mikä tahansa muukin ruokavalio. Näin sinne ruokavalioon saadaan sit riittävästi sitä energiaa ja elimistön tarvitsemia ravintoaineita. No mitä täysipainoiseen ruokavalioon sitten sisältyy? Kurkataanpa vielä muistin virkistykseksi energiaravintoaineiden saantisuositukset. Meidän ruokavalion perustanhan muodostaa ne hiilihydraatit, Toiseksi eniten sinne ruokavalioon tulisi suunnitella sisältyvän rasvoja ja sitten proteiiniä. Hiilihydraateissa määrän lisäksi huomio kannattaa kiinnittää sinne laatuun, eli ensinnäkin sinne riittävän kuidun määrään sekä lisätyn sokerin määrän pitämisenä maltillisena. Rasvoissa sen määrän lisäksi merkitsee todella paljon se laatu. Etenkin tyydyttyneen rasvan määrän pitäminen korkeintaan siellä yksi osassa kokonaisrasvan määrästä on ihan oleellista. Jos me taas tarkastellaan niitä proteiineja, niin siellähän saantisuositus on 10-20 energiaprosenttia ja 65-vuotiaille ja sitä vanhemmille se suositus on 15-20 energiaprosenttia. Ja näin ollen siellä ruokapalveluissakin siinä ateriasuunnittelussa proteiinin saannin tavoite ikääntyneille on hieman suurempi. Katsotaan sitten muutama fakta proteiineista. Eli mitä ne proteiinit oikein on? No ensinnäkin proteiinithan muodostuu aminohapoista ja niitä aminohappoja on erilaisia. Ja osa niistä kutsutaan välttämättömiksi. Ja mitä nämä välttämättömät aminohapot sitten on, niin ne on semmoisia aminohappoja, joita meidän elimistö ei pysty itse muodostamaan ja näin ollen niitä pitää saada sieltä ruoan mukaan. Ja näistä ruoasta saatavista aminohapoista meidän elimistömme taas muodostaa elintärkeitä proteiineja oman toimintansa turvaamiseksi. Mä äsken jo mainitsinkin proteiinien saantisuosituksen energiaprosentteina. Helppo muistisääntö ihan yksittäisille ihmisille on muistaa, että proteiinin tarve on reilu yksi gramma painokiloa kohden vuorokaudessa. Jos henkilö siis painaa 65 kiloa, niin se proteiinin tarve on reilut 65 grammaa päivässä. Mehän saadaan proteiineja tosi useista lähteistä, mutta ne parhaat eläinperäisen proteiinin lähteet on lihaa, kalaa, kananmuna ja maitovalmisteet. Ja sitten siellä kasvipuolella taas, siellä ne parhaat lähteet on viljat, palkokasvit, pähkinät ja siemenet. Usein mä kuulen parjattavan näitä kasviproteiineja, mutta onko siinä mitään perää? Et onko eroa eläin- ja kasviproteiineen välillä? No sen verran siellä on eroa, että nämä eläinkunnan proteiinien etu on se, että ne sisältää kaikkia niitä välttämättömiä aminohappoja kasvisruokavalioista näin ollen se lakto ovo ja sitten tämä lakto ruokavalio, niin siellä tämä maito ja kananmuna täydentää todella hyvin näitä kasvikunnan proteiineja. Jos me taas tarkastellaan niitä kasvikunnan proteiineja, niin siellä kasvikunnan proteiinien lähteissä on niukahkosti yhtä tai useampaa näistä välttämättömistä aminohapoista. Mutta tämä ei ole kuitenkaan ongelma, sillä viljavalmisteita ja palkokasveja yhdistelemällä vegaanikin saa päivän aikana ruokavaliostaan ihan riittävät, riittävästi niitä välttämättömiä aminohappoja elimistönsä tarpeisiin. No millainen se suomalaisten proteiinin saanti sitten on? Kurkataanpa sitä seuraavaksi. Suomalaisten proteiinin saantia voisi kuvata yhdellä sanalla runsasta. Eli naiset saavat yli 70 grammaa päivässä proteiinia, miehetkin lähes 100 grammaa. Ja tästä suurin osa on eläinproteiinia. Suomalaisten aikuisten proteiinien päälähteet ovat viljavalmisteet, liha- ja kananmunaruot sekä maito- ja maitovalmisteet. Kasviproteiinien osuus tuleekin pääsääntöisesti täältä viljavalmisteiden käytöstä. Tarkastellaanpa seuraavaksi hetki proteiinien lähteitä ja sitä, kuinka paljon proteiinia eri ruoka-aineet sisältävät. No, minkälaisia ne proteiinien lähteet sitten on? Mä välillä kuulen ajatuksia siitä, että proteiinia saa vain tietyistä tuotteista, mutta näinhän ei ole sillä lähes kaikissa ruoka-aineissa on proteiineja. Ne määrät vain vaihtelevat. Voisikin karkeasti sanoa, että puhdas rasva ja puhdas sokeri on tuotteita, jossa ei ole lainkaan proteiineja, mutta muualta sitä löytyy sitten eri suuruisia määriä. Kuten tästä taulukostakin nähdään, niin vaihtelua näissä proteiinimäärissä on todella runsaasti. Taulukosta näkee myös heti sen, miksi ne viljavalmisteet ovat suomalaisten yksi proteiinien päälähteistä. Esimerkiksi annoksesta uuniohrapuuroa maitoon valmistettuna voi saada proteiinia noin 10 grammaa ja keskikokoisesta ruispalan tyyppisestä yhdestä leipäpalasta lähes 3 grammaa proteiini. Viljavalmisteiden lisäksi kasviproteiinien päälähteitä ovat palkokasvit, pähkinät ja siemenet, kuten äsken jo mainitsin. Tässä kuvan taulukosta me nähdään, että proteiinimäärät vaihtelevat tuotteista riippuen myös näissä. Ja tämänkin vuoksi on tosi tärkeää, että siellä ruokapalveluissa käytetään monipuolisesti erilaisia kasviproteiineja. Nyt kun me tarkastellaan tätä taulukkoa, niin vertailuksi tähän muutama asia täältä lihapuolen ja eläinkunnan puolen tuotteista. Eli liha raaka-aineena sisältää noin 20-30 grammaa proteiinia per 100 grammaa. Ja kaloissa on noin 20 grammaa proteiinia ja kananmunassa 13 grammaa 100 grammassa proteiinia. Maitovalmisteissa taas se proteiinin määrä vaihtelee tuotteesta riippuen grammasta tuonne yli 20 grammaan per 100 grammaa tuotetta. Seuraavaksi katsotaan, mihin asioihin on hyvä kiinnittää huomiota kasviproteiinia sisältäviä aterioita suunniteltaessa ruokapalveluissa. Olen ottanut tähän diaan ihan aidon esimerkin erään koulun ruokalistalta. Luonnollisestikaan minulla ei ole käytössä ihan niitä alkuperäisiä reseptejä, mutta hyvän suunnan antaa Finelin tietojen perusteella tekemäni laskelmat. Mä haluaisin tuoda tämän dian esille, koska niin usein kuulee nurinaa, että ruokapalveluissa tehdyissä kasvisruuissa ei olisi riittävästi proteiinia. Mutta tämä dia osoittaa kyllä ihan muuta. Tässä diassa mulla on esillä ensinnäkin ne aterioiden sisällöt, eli mitä siihen ateriaan kuuluu. Sitten siellä on ateriakohtaiset energiamäärät. Sitten siellä on proteiinin määrä grammaa per ateria sekä lopuksi viimeisessä sarakkeessa proteiinin osuus energiaprosenttina ateriassa. Tässä keittopäivänä tarjolla oli nakkikeitto ja kasvisvaihtoehtona kasvislinssikeitto. Ja hyvän lisän proteiiniahan tähän ateriaan toivat ateriaan, kuuluneet leipä- ja juustoviipale. Toisena päivänä siellä samalla viikolla koululla oli tarjolla lihamakaronilaatikko sekä kasvisvaihtoehtona kasvismakaronilaatikko. Ja tätä ateriaa sitten täydensi salaatti ja näkkileipäviipale. Ja kun me tarkastellaan näitä lukuja täällä, niin me nähdään, että kaikissa esitetyissä aterioissa proteiinin määrät täyttää ravitsemussuositukset aivan erinomaisesti. Mun pääsanoma tästä diasta onkin, että joskus voi olla järkevä näyttää ne laskelmat sinne asiakkaille tai asiakkaiden huoltajille, jotta saadaan faktalla vääränlaiset ennakkoluulot poistettua. Mutta tässäkin oleellista on tietysti se, että mitä se asiakas lopulta syö. Jos me syödään suunnitelun mukaisesti, niin ateria, a, ateria on todellakin monipuolinen, täyttävä ja ravitsemuksellisesti riittävästi proteiinia sisältävä. No mistä sitten lähteä liikkeelle pelkästään kasviproteiineja sisältävän ateriakokonaisuuden toteuttamisessa ruokapalveluissa? Olen koonnut tähän diaan listan asioista, joiden toteuttuminen kannattaa todellakin varmistaa. Mä tärkeimmäksi asiaksi nostan tältä listalta ensimmäisenä sen pois jätettyjen ruoka-aineiden eli lihan, kalan, kananmunan ja maitovalmisteiden korvaamisen kasviproteiinilla, jotta me ei tulla luoduksi vähäproteiinista ateriaa. Yhtä tärkeää on varmistaa se riittävä määrä ensinnäkin sitä proteiinia ja toiseksi sitä energiaa. Ja proteiinin laadun takaa viljavalmisteiden ja palkokasvien yhdisteleminen. Mielessä kannattaa pitää myös se, että tarjolla olevista kasviproteiineista paras aminohappokoostumus on soijassa ja siitä soijasta tehdyissä tuotteissa. Soja on kaikista tuotteista lähimpänä sitä eläinproteiinin täydellistä aminohappokoostumusta. Mutta tämä ei ole missään nimessä muuta kehotus käyttää pelkästään sitä soijaa siellä resepteissä. On tosi tärkeää käyttää niitä kasviproteiineja monipuolisesti. Näin ensinnäkin voidaan varmistaa riittävä proteiinisaanti ja toiseksi tuoda erilaisia makuelämyksiä ja vaihtelua sinne asiakkaalle. Ja samalla pystytään huolehtimaan sieltä taloudellisesta resurssoinnista. Sillä raaka-aineellahan on eri hinta ja niitä vaihtelevasti käyttäen saadaan myös ruokapalvelujen talous pidettyä tasapainossa.